Hei, minun nimi on Laila. Tämä on LPS Lomitohlen joulukalenteri ja tänään on 20. päivä joulukuuta. Ja en tiedä missä Minja ja Karoliina ovat, mutta ei meidän nyt tässä kauaa kai pidä nyt odottaa, joten voisimme jo avata luukun. 20. luukku. Anteeksi tuo pienellys. Niin, mennään sille. Ai niin, se on tuolla. Täällä on tällaisia korkkeja. Okei. Tällaisia korkkeja sieltä tuli. Anteeksi, että myöhästyimme. Ei se mitään, Karoliina. Samaa myös muuta. Joo, ei mitään Minjallekaan. Mutta kerkesin jo avata kyllä joulukalenterin. Okei, tuliko sieltä noita? Joo. Mikäs teillä muuten kesti? No, bussi oli tosi myöhässä. Ja ajattele, kun joutuu bussi ei ollut myöhässä. Se oli liukastunut, silloin ei tapahtunut saatevautuun. Ja sitten täytyy, että seuraava bussi tulisihan jonkun vielä silloin vartin päästä. Mä olin muutenkin jo, oltiin jo myöhässä. Niin me ajateltiin, että mä pitäisi nyt sitten varmaan kävellä. Mä tietysti, että se oli juuri niinku sanomassa just niitä asioita. Koska me tiedetään nämä aikataulut, joten päätettiin juosta tänne täysiin oikeastaan mä lensin. Ja mä juoksin. Ja siksi mulla on hiki. Joo, se on melkein aina. Hikot. Ihan sama. Joo, mutta kerkeätte kyllä sanoa vielä sen asian. Joo. Sille toivottavasti. Eli siis hyvää joulukuun 20. päivää kaikille. Ai niin, ja anteeksi kun olimme myöhässä. Ei ollut tarkoitus mitään myöhästyä oikeasti. Mutta nyt oltiin. Niin, anteeksi. Mutta ei se varmaan haittaa. Niin, joo. Eli siis, hyvää hei hei. Hei hei. Hei.